Mä oon ollut toimistosissinä 5 vuotta, eli likipitäen alusta lähtien. Ja syy, miksi mä liityin, oli se, että meillä ei silloin oikein firmassa kauhean hyvin tämä oma assariverkosto toiminut. Meitä oli assistentteja, mutta ei me oikein osattu silleen järjestäytyä tai miksi sitä nyt sanoisi, vaan piti jotenkin hakea sellaista kontaktia vähän muualta. Ja sitten viihtynyt hyvin, koska sit saa aina ideoita ja kuulee, mitä muualla tehdään ja voi vähän niitä parhaita käytänteitä jakaa. Ja joskus vähän iloja ja joskus vähän surujakin. Ja toimistosissien myötä itse asiassa mä oon liittynyt muihinkin verkostoihin, kun mä oon huomannut, että se verkostoitumisen merkitys on aika suuri. Ja jokaisessa verkostossa on vähän erityyppisiä ihmisiä ja verkostot painottaa erilaisia asioita, jotenka sinne verkostoihin saa annettua vähän erilaisia asioita itsestään ja jokaisesta verkostosta saa sitten vähän erityyppistä hyvää myös itselleen. Se mitä mä tästä saan niin on verkosto. Meillä on tosi hyviä tyyppejä täällä. Sitten se, että täällä on tosi hyviä koulutuksia, me nähdään erilaisia paikkoja. Mä tapaan täällä semmosia henkilöitä, jonka kanssa mä voin keskustella niin kuin luottamuksella asioista, jotka tavallaan liittyy mun työhön. Mä saan tosi paljon voimaa siitä, että me puidaan yhdessä jotain vaikeita juttuja. Nyt kun ne ajat on ollut tämmöiset, niin esimerkiksi irtisanomisia ja YT-juttuja ja kaikkea tämmöistä. No ne mun juttu, miksi mun mielestä tässä verkostossa on tosi hyvä olla. Näitä koulutukset on ollut todella hyviä ja monipuolisia ja auttaa sitten arkipäivän elämässä. Eli ainakin toi LinkedIn on ollut varsin tärkeä. Ja sitten tietysti siinäkin mielessä, että kun tämä aika on niin epävarma, niin jos sattuu jäämään työttömäksi, niin sitten näistä työnhausta ja muista on ollut tosi paljon mulle apua ainakin, koska mun omasta työnhausta on pitkä aika. Ja täällä tapaa ihania ihmisiä. Ja he on auttanut paljon, että olen kysynyt neuvojakin, tilaisuuksia ja kaikkea. Mä ajattelin niin, että kun mä itse työskentelen pienessä organisaatiossa, mulla ei ole kollegoita, joilta voisi kysyä mitään tai muuta, niin mä ajattelin niin, että olisi hyvä kanava niin kuin saada apua muilta kollegoilta sitten erilaisiin työhön liittyviä asioita. Tarjoushaavia on käyttänyt. Se on ollut ihan loistava väline. Löysin sopivan paikan kokoukselle, johon kokoustilaan tarvittiin simultaanitulkkauskoppeja ja mä en tiennyt semmoisesta paikasta, missä voisi semmoista järjestää, niin laitettiin sitten tarjoushaaviin kyselyä tästä asiasta ja sieltä tuli oikein hyviä tarjouksia sitten ja kollegoilta tuli viestiä muun muassa mulle sitä kautta sitten ja vihjeitä, että mistä mä voisin kysyä näitä simultaanitulkkauskoppeja. Olen saanut erittäin paljon irti, että olen päässyt verkostoitumaan assistenttikollegoiden kanssa ja saanut paljon hyvää hyödyllistä tietoa, mitä voi itsekin hyödyntää työssä. Ja tietenkin ollaan pidetty erittäin hauskaa kaikkien epämuodollisten virkistystapahtumien merkeissä, että sekä ammatillista että sitten vähän vapaa-ajan viihdettä hyvässä porukassa.